Nyt on aika tehdä loppu kaikesta. Ottaa vielä yksi askel, jonka jälkeen ei ole enää mitään. Tällä videolla me näytetään, mitä sä tarvit mukaan hyytävälle Kalevala Awakening -kierrokselle. Lataa sun puhelimen Salmi AR-sovellus ja ota kuulokkeet mukaan. Pimeässä metsässä sä tarvit myös taskulamppua tai otsavaloa. Pukeudu lämpimästi, laita heijastin ja jos on tosi liukasta, niin laita liukuesteet sun kenkiin ja ei kun sit vaan matkaan. Saadaksesi karmivan Kalevala Awakening -kierroksen käyttöösi, lataa sovelluskaupasta Salmi AR-sovellus ja etsi kierroksen nimi Ruissalo Kalevala Awakening. Sieltä löytyy lisätietoja, ohjeet sekä reitti ja kuunnelma. Ja ei kun sit vaan matkaan.